Siis apua, mitä räjähtäneet mä näytän. Siis kello on jo 12 ja mä en ole vieläkään aloittanut tätä vlogia. Syötin äsken tuossa aamupalaa ja... Joo, mä en oikein tiedä mitä tästä päivästä niinku tulee. Että on vähän tämmönen get my shit together -päivä, jonka mä haluan niinku pitää. Että mä vähän aikatauluttelen ja teen koulujuttuja ja treenaan ja siivoon ja tällaisia juttuja, mitkä saa mut yleensä niinku hyvälle tuulelle. Niin niitä aion tänään tehdä. Toivottavasti aika paljon. Mutta mä lupasin nytten mun viime videolla, että mä näyttäisin mun loput kaksi lempparia. Sieltä ehkä näkyy vähän sen. Mutta meille on siis muuttanut kaksi koiraa nytten. Kauankohan on nyt ollut? Ehkä 2 viikkoa meillä. Niin mä näytän nytten heidät. Siellä ei ovat. Niin. Vaalea on Lenni ja musta tuolla alla on Late. No moi! Eli siis meidän perheen arki on muuttunut tässä aika paljon. Nyt kun nämä kaksi herraa meille muutti. Ja he tuo kyllä ihan älyttömän paljon iloa tähän taloon. Ja mä oon itekin halunnut, siis koira on nyt niin kuin viimeiset 19 vuotta, niin on tää siis... aivan ihanaa ja he on aivan ihania ja on kyllä niin pieniä vielä, mutta kyllä ne siitä kasvaa vielä. Kävin äsken pesee hampaat. Mä ajattelin, että mä voisin nyt alkaa siivoamaan ennen kuin mä alan treenaa. Mä en niin kuin millään jakso lähteä salille nyt niin kotitreeni, mutta täällä on siis pakko siivota. Jollekin tää ei varmaan siis oo mitenkään paha, mutta mä, joka on tottunut siihen, että täällä on niin kuin pääosin aina siistiä, niin tää on niin kuin mulle sotkunen. Niin aletaas siivoamaan. Mä laitan jonkun podcastin tai jonkun pyörii mulle, niin on sitten mukavampi kans järjestellä. Ja siis don't judge, mulla on niin likaset hiukset ja mulla on niinku letti, joka mulla on ollut nyt koko eilisen päivän. Suihkuun kanssa sitten treenin jälkeen, mutta nyt ennen sitä kaikkea niin siivotaan. Tuli just suihkusta, niin kuin tukasta ehkä näkeekin. Täällä on siis ihan pilkkupimeätä, niin pakko laittaa vähän valoa, että niin kuin näkisikin jotain. Mutta näytin joku ponnari. Mä en jaksa vielä harata mun hiuksia, niin mä laitan ne ylös ponnarille. Joo, en tiedä onko yhtään parempi, mutta
Äiti lähti äsken kaupoille ja niin mä vähän arvelinkin, että täällä on pienet herrat on hereillä. Pienet herrat on hereillä. Joo, on täys tohina päällä täällä. Oi, estäs teidän kanssa. Joo, voi. Äiti on jättänyt tänne heidän herkkuaan mahapullia, niin he niitä niin kun kovasti rakastaa, niin mä lämpään ne nyt napsaa mikrossa vielä. Niin sitten mä laitan vielä jotain muuta. Hei nyt! Noniin, mennäs kattoo vähän, että mites maistuis pullat? Mites ukkeleille maistuu? Mahapullat, voi pienet teidän kanssa, saatte jo... Oikeesti mikä ei oo niin liikuttavaa kuin toi niiden pieni maiskutus. No ei teidän kanssa, että niinku maailman söpöimpiä. Oliko se kiva? Oliko se kiva? Pallo. Niin meni pallo. Missä se on? Pakko syödä vähän ruokaa. Kun pojat riehuu, niin tässä on mun ruokatauko, niin mä syön vähän manttulaatikkoa. Ja piti siis sanoa kaalilaatikkoa. Mä oon nyt selkeästi jossain joulutunnelmissa, kun lanttulaatikot mielessä. Mä oon kyllä jotenkin ihan joulufiiliksistä. Jotenkin ihan semmonen jouluviba. Että ihan just on joulukuun, mikä on siis ihanaa. Ja mun pitää alkaa miettiä lahjoja ja kaikkea tällaista, mitä mä ostan mun kavereille ja Jasselle ja perheelle ja kaiken näköistä. Aikuisen ihmisen maku. Kyllä. Oletko tykkää punaviisi? Kyllä. Tiedätkö mikä muu? Tänne kyllä. Joo. Joo. Mutta ihan niin kuin te vaan menette niin kuin mun jalkojen välissä. Ette te voi jääkaappiin mennä. Kaappi. Ette voi. Niin. Se ei ole teidän ruoka. Ei oo. Ei oo. Joo. Mennään. Mä käyn nyt poikien kanapsaa ulkona, ne vihaa olla ulkona, mutta pakko niiden kanssa on käydä silti. Niin. Mä en tuu ikin pääse yli, kuin söpöjä noi on, mutta mä korjaan mun tiskit ja sit mä menen. Tultiin äsken sisälle poikien kanssa. Meni oikein hyvin yllättävän, koska ne ei tykkää tosta ulkoilmasta yhtään. Niin pienet tassut palelee, niin... Mutta oikein hyvin meni. Oikeasti yllättävän hyvin, että oltiin yli puoli tuntia kuitenkin, niin... Ja nyt ne jyystää tai luuta tuossa, niin ne on iltariehunnat täydessä vauhdissa. Ja ruokakin meni melkein kokonaan nyt, että maistui vähän paremmin nyt, kun tultiin sisälle. Nyt mun on pakko mennä harjoittamaan mun tukka. Tää on ihan järkyttävän näköinen. Niin mä menen tekemään sen nyt. Joo. Ei mitään. Ruokablokkaajat. Äiti nukkuu, niin mä teen tässä mun ihonhoitorutiinia tässä samalla. Mutta oli aivan ihana tommonen äiti-tytär-ilta. Katsottiin vaikka kehämpää telkkarista ja... Siis oli jotenkin ihan tosi ihanaa viettää äitinkaan pitkästä aikaa, tälleen kahdesta aikaa, kun molemmin menee niin aikataulut ristiin, niin oli kyllä oikein ihanaa ja syötiin hyvää ruokaa ja... Mä sain kans sipsiä ja dippiä ja ai että, jäi myös toi niinku aikatauluttaminen ihan kokonaan mulle päivälle, varmaan huomiselle, koska sunnuntaina mä niinku ylipäätään aina aikataulutan. Niin se ei nyt haittaa, että se jäi multa
koska normaalistikin tekisin sen sunnuntaina, niin. Mut muita hommia sain oikein hyvin tehtyä ja oli aika tämmönen kiva lauantai. Tämmönen, että okei, kaivosta on vähän niin kuin pientä nollaamista jo, ettei ota liikaa paineita niin kuin koko päivästä ollenkaan. Ja käytiin sitten vielä poikien kanssa illan sitten äitin kanssa ulkona ja kaikki meni hyvin. Ja joo, mä laitan kookosöljyä tällä hetkellä mun naamaan ja oon käymässä nukkumaan. Kello on varmaan vaan 12 ja oon ihan sikaväsynyt, mutta toivottavasti saisin nukuttua aamulla vielä hyvin, koska huomennakin on vapaapäivä ihan täydellistä. Ja mä ajattelin, että mä haen yhden paketin huomenna ja se on niinku aika lailla kaikki, mitä mä tuun huomenna tekemään. Et katson, jos mulla on jotain kouluhommia, mutta eipä oikeastaan muuta. Mutta tässä kohtaa mä voin sanoa teille hyvät yöt ja kiitos, kun katsoitte tämän videon. Oli oikein hauska kuvata taas tämmöstä rentoja maideita, niin kun tämmöstä ihan niin kun perusjuttuja. Et ei mitään niin kun ihmeempää, ihan peruspäiviä on niin kun mun mielestä parasta kuvata. Niin kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Mä lisään vielä tämän lopetusklipin mun videon ja laitan sen lataamaan yö yli, että pääsen sitten nukkumaan ja saan tämän videon heti aamulla sitten teille. Niin. Joo, nähdään toivottavasti ensi sunnuntaina mun seuraavan videon parissa. Moikka ja hyvää yötä!